Hyvää huomenta lapsukaiset, me olemme Citroenissa. Tää on siis mun tädin auto, mun täti joutui sairaalaan, aika haram keissi. Mut kaikki on nyt ihan ok, mulla on tää vaan lainassa, että mä pystyn käymään ruokkiin mun tädin niinku koirat, viemään ne päivälenkille. Ja sitten mä haen mun tädin sairaalasta, kun se sieltä pääsee, kun sillä on polvi leikattu, niin se ei välttämättä pysty ajaan autolla sit sen leikkauksen jälkeen. Mut kuitenkin, kaikki on nyt ihan ok, me mennään Santun kanssa kuvaan video, että lähdetään tästä ajelemaan. Epäilen, että vastassa tulee olemaan koiria. Katsotaas. Hei Olavi! Hei! Hei mansikkaa, hei! Ja hei herttaa. The poodles. The poodlings. Santubins. Äkä katsoa mun uusi video. Mä näin. Mun katsojille käykää katsoa mun uusi video. Joten Santtu, tiedätkö mitä me tehdään nytte? Varmaan lähdetään hakemaan juomia. Joo, eli videon idea on nyt se, että koska ES on nykyään pilalla, niin me valitaan uusi ES. Eli kyllä. ES pitää olla, siinä pitää olla meemiarvoa, sen pitää olla halpa ja sen pitää maistua hyvältä. Eikä joten, Red Devilia. Joten me mennään nytten kaikkiin noihin main-kauppoihin, eli Lidli, S-Market ja K-Market, ja me käydään hakemassa sieltä noita halvimpia energiajuomia, ja sitten me valitaan Santun kanssa uusi ES. No niin, Santtu, mikäs näistä nyt sitten on halvi? Hän on 2 euroa. Onko se vittu teho? ES. Euro 50. Mä en ole uutta muuta maistanut. Euro 50. Tulla sinne. Mä mietin, että mitä se tekee. Mä en keskittynyt, sori. Niin, oot sä menossa tuolla Bemarilla vai? Vittu, mä en keskittynyt. Mitä ei mitään. No niin, mitä me ostettiin, Santtu? Me ostettiin teho, me ostettiin booster. Hetkinen, tää ovi ei muuta mekki. Sulla on jalka välissä. Ei oo. Onko sieltä se GoPro? Se GoPro on tippunut. Sitten, mikä täällä on halvinta? Tohon me ei olla sortumassa. Mihin? Megikseen. Joo, no sitä paskaa ei. Red Devil Euro 85. Älkää koskeko tohon Red Devilin. Se on semmos paskaa. Siis, maksaaks täällä Red Bull oikeesti vaan Euro 80? No niin, Santtu, mitäs me valittiin sieltä? Drivers Energy Drink, kyllä. Ja Red Bull. No niin, mikä on Lidlin halvin? Kongstrong on 99 senttiä. Madrock 2E. Madrock. Täällä ei ole kyllä isot valikoimat, mut mä kyllä luulen, että taas paljon täällä on Red Bull. Se on täällä euro 80 tyyliin halvempi kuin S:llä vielä. Ei, kyllä se on Kongstrong. Tässä näin on mansikka. Mansikka tykkää rapsutuksista. Omin rapsuttaminen ei ole sallittua. Mitä vittua pojaa? Olavi. Hiljaa mansikka, minä räpsutan Olavia. Joten me ollaan nyt täällä näin Santun kanssa. Kyllä. Ja tässä on meidän valikoima. Nää on kaikki alle 2 euroa. Mitenköhän nää meni? Eli nää kaksi on City Marketista, eli teho. Ja sitten booster mansikka. Näitä boostereita oli 3 eri makua, mutta en vitussa ole ostamassa niitä kaikkia. Mä valitsin sen, mikä kuulosti mun mielestä parhaalta, mikä on totta kai mansikka. Mansikka itse asiassa on muuten mun lempi, onko se hedelmä vai mikä se nykyvitun tutkimuksen mukaan on? Nykytutkimuksen mukaan? Niin. Se on marja. Joo, mut nää on City Marketista. Mä artikkeli, jos ei sitten se tota noin niin, meillä on Lidlista, ei kun S-Marketista. Meillä on tää Drivers Energy Drink. Tää mua kiinnostaa, mä en oo ikinä ennen nähnyt tätä. Ja tää on kaikista halvin. Tää oli euro 30 senttiä. Toi myös kiinnostaa kyllä mua toi Drivers. Sitten meillä on Red Bull. Tää yllättäen oli vaan euro 80 S-Marketissa. Eli yllättävän halpa, ei mennyt yli sen 2 euroa. Tää on se originaalikin vielä jopa. Juu, kai me lähdetään sitten tästä. Me arvioidaan nää meemivaluen ja sitten ton maun mukaan. Jep. Mä voin kaataa sitten mulle. Mä olen juonut tehoa ennen. Hauska tarina. Mä olin kerran Lantrekeillä. Teho sponsoroi Lantrekkeja. Mä tein sellaisen videon, missä mä heiluin semmonen verkkokaupan hevosmaski päällä siellä ja
se oli tosi hieno. Sitten ne siellä tykkäs siitä videosta, ne Landtrekin äijät, niin ne kävi antaa mulle ilmaisen teho. Mut anyways, maistetaan. Nää on ehkä muuttanut tän reseptiä, koska mä muistin, että tässä oli semmonen ihan jäätävä semmonen jälkimaku. Semmonen tosi paha, mut ei. Ja ei joo, tää on hyvää nytte. Tää on jopa oikeesti hyvää. No on mukavan pehmeä toi laskeutuminen tossa lopussa. Mielenkiintoista. Mä muistin, että tää oli siis ihan vitun paha, mut ne on tehnyt jotain oikein. Meemiarvo. Tää on kuitenkin teho. Mä sanoisin, että tässä on sitä meemiarvoa sinällään. Oh. Mä annan meemiarvoksi 3,5/5. Ja mä annan mauks... Tää on varmaan 4/5. Tää on ihan hyvää. Joo, mä sanoisin itse tota kans makuun about saman. Meemiarvoksi ehkä pikkusen korkeamman eli jotain. 5/4. Se on tämän pisteet. Kyllä. Sitten seuraavaksi maistetaan tätä boosteri mansikkaa. Mä otan tota kans. Toi vaikuttaa mielenkiintoiselta. Ihana toi ääni muuten. Okei, tässä on semmonen tosi voimakas mansikan tuoksu, mutta tää on ihan valkosta. Tai silleen niinku läpinäkyvää. Tää on niinku taisi vettä. Kattokaa. Sellainen vitun esanssimansikka, jos tiedätte. Tommosta. Ei tää paskan makusta. Tää maistuu joltain vitun karkelta. Niin maistuu. Hei, tää maistuu niiltä semmoisilta tuplilta. Ei, mikä se on se semmonen... Mitä ne on ne purkat, ne semmoset, missä on se tarra mukana? Hubba-bubba. Hubba-bubba. Joo, tää on kyllä vähän... Hubba-bubba. Tää on kyllä vähän niinku hubba-bubba, täytyy sanoa. Tää on ihan hyvä. Tää on vähän vetisen makusta kyllä, mutta ei oo mun mielestä paha. Tää on semmonen niinku... Mä sanoisin, että tää on... Huonompaa kuin teho. Mä en ikinä kuvittelis niin kuin vielä pari vuotta sitten, että mä olisin sanonut, että joku maistuu paremmalle kuin teho, koska mä oon välttänyt tätä niin kuin oikeesti syntiä sen mukaan, miltä se maistuu. Mut tää on ihan hyvä. Ei oo ihan yhtä hyvä. Mä annan tälle mauks 3/5 ja onks tässä meemiarvoa? Tässä ei kyllä ole kauheesti oo meemiarvoa, ei, mut... Ei, ehkä joku ykkönen. Tää ei oo niin tylsä. Mä annan tälle 2/5 meemiarvoksi. 2/2. No, seuraavana vuorossa Drivers Energy Drink. Tää mua kiinnostaa kaikista eniten, koska tää oli kaikista halvin. Tää maksoi 35 senttiä S-Marketissa. Mikäs makunen toi on? Tässä ei lue mitään makua, siis ilmeisesti vitamiinit ja kofeiini. Eli kofeiinin makusta. Tää haisee muuten ihan ESL:lle, siis sille vanhalle. Jep, vähän, mutta tää haju, niinku tää haisee tosi vähän, että tätä niinku hädin tuski haistaa. Tää maistuu vähän laimeelta ESL:ltä. No muuten maistuu. Tää on niinku, tiettekö, ne ois ottanut sen ESN, mikä maksaa siellä kaupahyllyllä sen €50. Joo. Ja sitten on laittanut sinne vettä sen verran, että ois €35. Jep. Ja pienemmän pakkauksen. Ja sit siitä ois myös poistettu pikkusen sokeria ehkä. Tässä kyllä on sokeria. No toi on mielenkiintoisen makusta. Tää on ihan hyvää. Mä annan tälle 4,5/5 makuarvosanaksi. Ja sit tässä ei oo kyllä yhtään vittu niinku me arvotaan vaan Driver's Drink, niin siitä tulee 0/5 ehdottomasti. Entäs sä, Santtu, mitä sä sanot? No, mä en oikein tiedä tälle arvosanaa. Ei tätä oikein voi arvostella, kun on juonut ES. Vetinen ES/5. Sanotaan vaikka näin. Seuraavaksi vuorossa Red Bull. Tää, mä nyt tiedän miltä nämä kaksi maistuu, niin tää nyt ei tuu oleen ihan hirveä spoileri, mutta tyypataa. Haisee semmoselle marjamehulle, muistan ainakin näin. Marjamehu. Tää on kans tosi lähellä ES, mutta mä epäironisesti sanoisin, että tää maistuu lähempänä ES. Mä oon aina ennen sanonut, että Red Bull on kaikista lähiten ES, mutta tää maistuu ihan ES:ltä, missä on vettä. Red Bull on ihan hyvää. Toi on niinku ES ja sit siinä on semmonen joku hedelmäinen sivumaku tai joku tommonen, niin... No mä annan tälle 3,5/5. Tää on ihan jees. Yleensä kun mä ostan jotain energiajuomaa, mä ostan Red Bullia, mutta... Niin, näin, ja sitten taas meemiarvo, sitä on jonkun verran, mutta mun mielestä Red Bull on silleen aika totinen juoma, ne on kaikessa motorsportissa ja kaikessa mukana. Joo, niin... ja sitten Red Bullillahan on se oma e-urheilutiimi kanssa. En mä tiedä, mä annan meemiarvoksi 2/5. Mä sanoisin jotain 4/6. 4/6. Meemiarvo voisi olla jotain ehkä 9/8. 9/5. Sitten mennään seuraavaan, mikä on viimeinen. Tää on hyvää. Sen mä tiedän, että tää on hyvää. Tää oli kaikista halvin. Tää on 1 euron, tää tölkki. Tää on taas semmonen ES-marjamehu. Jep.
Tää on tämmönen vähän vetinen ES, mutta en mä tiedä, tääkin on ihan ok. Voi tähän paskahaa. Jep, ei tosta hinnasta huomais. Makuarvosanaks taas 3/5, tai mä annan 2.5/5, tää ei oo niin hyvää. Ja meemiarvoa tässä on, koska tää on niin vitu halpa, ja sit tässä on apina, niin meemiarvoks mä annan 4/5. Ootko samaa mieltä? No voisin sanoa samat. No mikä näistä oli sun mielestä kaikista paras? Mistä sä tykkäsit eniten? En mä tiiä, mikäköhän näistä olisi ollut paras. Teho oli hyvää, nyt Red Bulli on ihan saatana hyvää. Ehkä toi Kongstrong on mun mielestä ehkä niinku, ehkä näistä kaikista parhaa, koska sit on vielä enemmänkin energiajuomia, mitä me ei maistanut. Jos teidän mielestä tässä meidän listasta puuttuu joku energiajuomasta tykkäätte, niin laittakaa kommentteihin, niin katsotaan, jos joskus käydään ostamassa. Ei, kyllä se Red Bulli voittaa. Kyllä se Red Bulli voittaa. Noin mun antamat pistearvosanat, ne ei reflektaa mun mielipidettä. Red Bulli voittaa. Red Bulli mun mielestä oli näistä myös kallein. Joo, no Red Bull on se kaikista kallein. Mä sanoisin, Kongstrong on hyvä vaihtoehto uudeksi ESS, koska tää on tosi halpaa. Tää on ihan jees, tässä on sitä meemiarvoa. Mä ehkä sanoisin melkein, että tää voittaa uusi ES-kilpailun. Mutta mä tosi paljon tykkään, tai tää maistuu kaikista parhaalta. Ja mä sanoisin ehkä, että teho on toisiksi parhaan makunen, sit tulis tää, sit varmaan, no aika paha sanoa, varmaan tää ja sit Kongstrong. Kaikki maistuu hyvältä kuitenkin, vaikka, niin, kaikki on ihan hyvän makusi. Eiköhän tää video ollut tässä, tykätkää jos tykkäsitte ja tilatkaa jos tilatututtaa ja käykää tilaan Santunkin kanava. Joo, Jusu laittaa sen tohon deskriptioniin. Tavataan seuraavassa videossa. Nähdään. Hei hei.